No, ekaksi otetaan peukku tähän peruna, sitten otetaan siitä perunan kuoresta kiinni ja vedetään sen pois siitä. Sitten otetaan sitä kuorta vähän sitä pois, tällättiin. Sitten siitä otetaan sitä taas siitä kuoresta kiinni ja sitten se lähtee taas tällättiin tänne ja täältä näin otetaan taas jostain helposta kohtaan täältä näin tällättiin tästä näin perunasta kiinni ja sitten vähän enemmän keitetty kuin mikään tavallinen peruna. Sitten tästä taas kiinni ja sitten siis ihan tavallisesti otatte siitä veitsestä tällättiin otteen ja sitten revitte sen kuoren siitä pois. Tällättiin tästä näin. Sitten taas tästä näin tätä pois ja sitä ei tarvii kokonaista kuorta, sitä ei tarvitse ottaa pois. Jättää vaikka siihen haarukan kohdalla vähän sellattiin. Ja sit siihen voi jäädä vähän kuorta. Noin.